tyhmyin juonin typerin nyt kaipaan. Silloin niin, että sut aina vastaan saan. Sä oot mun ainoa vihamies, kai kerran palaa kukatis. Se päivä, jolla mua vihataan. Siis katso sylmees herra peilin, siellä vastaan painelee tää nokka elän hattuineen. Mä susta oikein narrin teen. Vaan jälkees jätit ressun, vuoksi pannaan pienen messun. Vieläkö päivän, kun sä mua vihaat vaan?